2018 ja Pasuri 1-1 tänään, kun FC Honka ottaa Honkan Dikkelästä laitattavasta myös Rahimista tässä. Minkälainen sarja on vasta maali? No, eka puolella ei saatu meidän peli ihan pyöriin. Me ei saatu pujattua sitä kutsin pressiä, että se tuotti meidän vähän ongelmia. Toka puolella vähän parannettu. Kutsu on kuitenkin yksi kärkijengi, niin otetaan tää yksi piste. Miten se olisi tää semmoista peliä, mitä pre-seasonilla Honkaa harjoitunut ja pelannut? Joo, oli, mutta ehkä vähän parempaa ollut noin edelliset pelit, että tänään ihan saatu sitä omaa peliä pyöriin. Miten se oma peli, mitä mieltä olit omasta pelistä? Ihan hyvä, totta kai kiva tehdä aina maaleja. Maalin omaksi. Niin kuusi maalia kahvottelussa ja nyt heti liiga-avauksessa maali. Oletko nyt hyvässä kunnossa? Joo, olen. Miten harjoittelukausi meni? Pitkä talvi oli. Painanut paljon hommia. Kyllä se näkyy. Miten jos katsot, tässä on monta Hongalla on monta veikkausliigadebyytanttia ja siellä on Ivan puolustuslinjan käytännössä melkein kokonaan maalivahtia myöten. Miten debyytantit onnistuu? Kaikki onnistuu hyvin. Pelaa suuren itseluottamuksen. Ja on toi paljon ennenkin näitä pelejä. Minkälainen sulla on tuo loppukauden tavoite? Se on ollut ilmeisesti aika hyviä alkukausia tuossa, mutta sitten on vähän hyytynyt loppukaudesta. Miten se nyt on tarkoitus fokus laittaa minne? Totta kai joukkue edelleen. Toivottavasti joukkue menestyy ja sitä kautta oma toimi on hyvä. Kiitos. Kiitos. Jatketaan sitten. Taitaa olla tässä kanssa Veikkausliigan valmentaja ja debutantti Vesa Vasala vieressä, eikö näin? No joo, päävalmentaja ja ei ehkä muuten, mutta joo. No minkälainen tämä kauden avauspeli nyt oli kaiken kaikkiaan kokonaisuutta pelin kautta? No joo, niin kuin Junes tuossa sanoi, niin alku oli meille tai melkein koko ensimmäinen jakso, niin aika vaikea. Ei päästy oikein Kupsin prässistä pois ja sitten kun päästiin, niin toki oltiin vaarallisia, saatiin muutama maalipaikka ja niistä onneksi oltiin tehokkaita, saatiin se maali, että pysyi tasaisena. Ja sitten tietenkin Pim pelasti muutama hyvä maalipaikka myös, mutta perus tommonen puolustaminen niin oli vähän hakusessa ja sitä sitten terävoitettiin puolella. Miten se toinen puolella sitten aika uudella ilmeellä tulitte? Mitä teitte? Tuliko taktisia muutoksia vai? Oliko pelaajilla jännitystä kenttässä, on paljon debutantteja? Niin, ehkä siinä on sitäkin, mutta myös sitä, että Kupsi teki hommansa hyvin ekalla puolella. Ja sitten tokalla puolella me pystyttiin vähän parantamaan ja selventämään sitä meidän puolustamista. Ja sitten myös sitä meidän pallollista vaihetta. Ja sitten pikkuhiljaa se rupesi kääntymään mun mielestä tasaisemmaksi. Ja ehkä loppukohti se oli myös vähän välillä ainakin meidän hallussa. Mutta hyvin rauhassa me käytiin läpi sen ja sitten parannettiin jokainen vähän ja tehtiin se vähän selkeä. Miten tuo tosiaan Murray, Ivanov, Laivo, siellä on tosiaankin nolla leikkausyrottelua alla. Jännittikö sinua panna tällaisia kokemattomia pelaajia kentällä? No en mä oikeastaan tuommoista kyllä ehtinyt miettiä. Ja yritin laittaa parhaat pelaa mitä meillä on joukkueessa ja on totta kai tyytyväinen jokaisesta pelaajasta, joka meillä pelaa. Ja kaikki esiintyi tänään ihan edukseen mun mielestä loppujen lopuksi. Välillä pelit ei valmistautuminen mene nappiin, se alku näyttää tuolta, mutta en hirveästi laittaisi näihin Veikkausliigan ensimmäistä pelin piikkiin. Kyllä mun mielestä me ollaan pelattu tässä jo 2-3 semmoista vastaavaa peliä ja ollaan totuttu, että sinällään vähän terveytettiin vaan vähän, niin sitten lähti käytiin paljon. Mitäs mieltä tästä lopputuloksesta? Oliko se oikeutettu 1-1? No eka puolen jälkeen ei olisi ollut, mutta silloin Kupsi olisi ansainnut ehkä enemmän, mutta ehkä sitten toka puolen perusteella, jos otetaan pelkästään, niin varmaan joo. Mites vielä siellä on paljon poissaolijoita, Kaufman, Tammi, sitä muuta ollaan poissa. Milloin tulossa kerran takaisin? No joo, meillä on tuossa nyt Obradovic ja Elam Raadi
ja kausi tulos varmaan seuraavien viikkojen muutaman viikon sisällä takaisin. Sitten on Kormonen ja Tammilehto siis varmaan seuraavaksi ja Herras sitten myös, toivottavasti menitte unohdan jotain. Mutta pikkuhiljaa sieltä tulee takaisin päin, mutta niin kuin sanottu, niin meillä on ihan tarpeeksi laaja ja tasaisella materiaalia, että me mennään niin, ketkä on kunnossa ja tehdään kaikki sen eteen voitettaisiin ensi kerralla eikä tyydyttäisi tasaisella. Kiitos, otetaan täältä Kupsin puolelta kommentit sitten. Otso Virtanen, miten maalivahdin näkökulmasta näyttää kauden avausottelu? Miltä se näyttää? Kyllä se näytti omasta mielestä tosi hyvä, että 60 minuuttia oltiin Kauden kannat jalkavalla esitettiin ja oltiin hyvin. Ja sen jälkeen oli vähän semmoista puoliaan toisia, että miten me niinku tehtiin nämä asioita, me oltaisiin niin koitu tehdä paremmin. Hyvin me palattiin mun mielestä. Miten tuolta katsotaan puolustuslinja aika paljon muuttunut pelaajat sinun edessä? Onko sillä minkälainen merkitys verrataan viime vuotta? Sä pääsit sinuiksi uusien kavereiden kanssa? Joo, että ollaan 4 kuukautta tässä tehty yhdet tuunin, niin pystyt pakosti kilpaa puhumaan toisten kanssa. Niin kyllä me ollaan hyvin hoidettu sitä hommaa ja kaikki on tullut tutuksi. Miten se nyt sulla Veikkausliiga-ottelu numero 100, miten onnistuu omassa mielessä tänään? Semmoinen ok kohtuullinen, että nolla jäi puuttumaan, niin olisi lämmittänyt vähän enemmän, mutta nyt se jäi myös kummituttua. Niin viime vuonna oli 5-0 peliä, että onko tavoitetta tällä vuodella? On enemmän koppeja. Kyllä se juhlataan aivan ainakin. Nyt ollaan palattu hyvin ja puolustettu hyvin ja mä tiedän se, että teitä on hyvä, että on ottaa kohtuullut yhtään toisinpäin. Palataan vielä tuolle sinulle, että 60 minuuttia meni ok. Pystytkö sieltä alakerrasta nyt sanomaan, että mitä sitten tapahtui? Ei siellä alakerrasta tapahtunut mitään. Honka lähti puskemaan meitä ja pääsi peliin mukaan, niin en mä näe siihen puolustuksessa mitään tapahtuu, kun nolla jäisin toisella puolella, niin en mä näe mitään antaa. Tyydyttikö tasapuolella? No, rehellisesti niin. Kyllä mä voitto aina niin kuin lähdetään hakemaan ja koko joukkuekin, että se tasapeli on semmoinen ihan hyvä suoritus. Niin, onko kysymyksiä? Joo, no, saat kaiken kysyä. Kiitos. Mennään Jani Honkavaaraan. Raatso, mitäs tämä Kupsin päävalmentajalla on tähän peluun? Nyt joo, tämä on viimeinen rooli, kun kaikki on jo sanottu, mutta samaa mieltä kuin Otso tuossa, tosi hyvä, siis eka jakso, niin meitä ei erittäin hyvä ja onnistuttiin niin kuin aika lailla tavallaan prässäämään toi Honka pois siitä pallosta ja Honka on pallollinen joukko ja se näkyy tuossa lopussa sit kärsivällinen joukko ja jaksaa hakea sitä oikeaa hetkeä edetä eteenpäin. Meillä tuli semmoista 60 minuutin jälkeen vähän semmoista rakenteellista ongelmaa, tehtiin niitä vaihtoja ja pakko silleen ottaa oman pitkin, ettei ensin vaihtoja ihan ajan tasan ollut, että mitä siinä tapahtuu. Ja sitten vähän etäisyyden kasvoja ja me vähän juostiin turhaa pallon perässä ja ratkettiin itseäni siihen ja sitten oikeastaan prässiä toiminut, niin sitten juostiin omaa päähän paljon. Se oli vähän semmoista aaltoilua siinä, mutta siinä just Ponka oli kyllä jonkin aikaa niskan päällä. Tämä oli semmoinen peli, että tästä on voinut olla tosi hyvä tulos. Eka jakson jälkeen se on tullut lukematolla erilainen, mutta sitten jos taas toisaalta tuossa lopussa voisi tulla vähän niin kuin ikävämpikin tulos. Mitäs uutta tässä nyt tuli viime vuotta? Voitko hyökkäys päästä puolustuspäästä? No kyllä tuo aika raikasta oli tuo meidän hyökkäyspeli ekalla jaksolla ja siinä oli, me oltiin valmiiksi ylhäällä etäisyydet, hyvät tilanne, pressi toimi ja Honka, joka on aika hyvä noin purkamaan, niin ei päästy sen tulos. Ja se yksi lapsus, se klassinen, mikä meille aika usein tulee, niin se siitä tuli, että tuli paljon voinut vaan pakottaa sen. Pelaa vaan sinne niin, tavallaan sinne pienempään kulmaan ja eikä ole tarvittanut kontaktia kunnolla ollenkaan. Näitä tulee ja ei sinne hommalta mitään pois. Tuo oli Junnu Rahihi, pelasi ihan hyvä pahoin. Miten sinä uudet pelaajat, Murillo, Karjalainen ja tämä nimi hirviö, Matulle, Viitsius, niin miten heitä voisi kommentoida? No, Rasse ja Muri onnistui tosi hyvin, Muri varsinkin, että Rasse sai muutaman vetopaikan ja hänellä on hyvä jalka ja
Ja muuten kyllä kaikki näkee, että se on aika iloista jalkapalloa. Mä tykkään hänestä tosi paljon, mutta se on hyvä kontrolli pelaamista, tietää hyvin, kun menee eteenpäin. Ja välillä tulee sellaisia taianomaisiakin juttuja sieltä ja rohkeita juttuja, että pitää pulikoista ottaa. Ja se vähän kuuluu tähän hommaan, että mitä pitää. Ja pitää välillä tehdä. Mä tulen visiys, niin vielä vähän hommia on, että näyttää siltä, että mies ei ihan täydellis iskus ole, että pitää vähän hommia tehdä. Ja hänen ominaisuutensa ei niin hyvin tänään tullut esille, mitä mä olisin toivonut. Mutta pikkuhiljaa, tässä on ehkä viikko edessä, että pitää harjoitella ja ottaa häntävä paremmin. Sitten testataan sinun muistia. Milloin tämä viides kutsavihin veikkaus on tässä kotona? Olisiko se ollut vaihtoehdot Ilves tai joku... Olisiko ne Maria Aminalle, olisiko ne hävitty? Minun kirjanpidon mukaan HJK8.6.02. Eli tämä oli 10. tappiotunti. Okei. Onnea siitä. Kiitos. Kyllä tasapeli silleen tuon lopun jälkeen millään hyvin. Otetaan parempia kysymyksiä. Ellei ole, niin jatketaan kautta. Ja kiitos iloisesta jalkapallosta. Teillä on nyt tässä otteluruoka. Onko odottavissa, että näistä sairauslistalaisista tulee ensin seuraavammaksi ketään? Todennäköisesti Obradovic ja ehkä El Omrani. Joo. Jotenkin näin. Pienellä kysymysmerkillä tietenkin, että jos kaikki menee hyvin. Se on ensi työnäköisesti. Niin, ei se sellaista ruuhkaa. Kiitos. Niin, kiitos.